Tässä tulee kova taisto, jännittävät paikat, hyvä yleisö. Kuuma-ryhmä edessä, numero 49 lähtö. Ja nopea aika 23-20. Äskeisen erän nopein aika. Uimari Riisu. Jatko! Hyvä Japa ja Kerne! Vedä Japa vatsaa sisään, sä oot lihonut! Lähteekö vatsa mukaan? Hyvä Joensuu pojat! Arto! Kärnä Arto ja... Hyvä jääkarhut! Joensuu jääkarhut menoksi! Jarma! Arto! Jape! Rata 2 siis viime vuoden kultamitalin. Joensuun jääkarhut, Arto, Kärnä. Hienoa taistelua siinä radalla 2, radalla 3, rata 3 tällä hetkellä. Ajan metrin voitto, pitääkö voitto? Näin taisi olla siellä radalla 3. Markku Pöyhölä, kova meni ja Tampereen talviuimarit ry viime vuoden hopea mies. Oliko tämän vuoden voittaja? Mitä meillä yleisö oli? Oli, niin taisi olla. Hyvät kisat sen kun paranevat, ollaan jo yli puolen välin ja kaikilla on hyvä mieli, eikö niin? Hyvä, täällä on hymyileviä kasvoja, vilkkuvia silmiä, se on sen merkki, että hyviä uittajia on nähty ja mittupisteissä on käyty. Arto on tässä. Tuolla hei, Poket sen verran toivoo, että täällä aidatun alueen sisäpuolella niin kiva kun se on tarjota hukkaa uimareille ja ottaa vähän itsekin, niin ei viitti, vältetään sitä, mennään tonne sitten kopin taakse. Se oli Pokien portsareiden toivomus tähän kuuluttajalle. Ja kuuden erän nopein aika 18.21. Omat pullot piilossa. 18.21 oli erän nopein aika. Hyvä Tampere! Hyvä Joensuu! Siellä tosiaan välipalaa on makkara, kuppia, pyttipannua, sämpylää, kahvia, minttu, kaakao ja kaikkea siitä väliltä. Käyttäkää hyväksi talon antimia. Kun siirrytään sitten eteenpäin Hyvä ja Joensuu! mennään Hyvä naisten Joensuu! tuloksi kisakannassa, Vitrossa ja tuossa kuluttanut kopin, sinisen kopin vierellä. Siellä on tuloksia brittiversio. Käykää katsomaan.